Mut siinä oli se, että kun mä tähtään siihen päähän, niin normaalisti vähän kauempaa ampuu, se osuu ok, mut läheltä niin ei mitään efektiä. En mä tiedä. En mä voi sanoa muuta kuin, että sä et vaan osaa. Mä en osaa ampua, se voi olla. Mä oon koettanut miettiä, mä en niinku tajun mikä tossa on. Mä otenkin noin pienessä kartassa, niin haulikko on helvetin, mutta sille ei voi ampua ohi. Niin. Se voi myös olla siitä, että se on joku Desenkin iso, ja tee sä peliä, ota sieltä ja me tullaan suunnilleen, kun sä oot posti, niin sulla on 0 pili. Niin, no periaatteessa sillaihan se vois tehdä kyllä. No sit jos on jotain ongelmia, niin sit mä sanon vaan, että sä et vaan osaa haulikolla ampua. Joo, siis mä osaan ampua haulikolla ja mä osaan ampua ihan vitun tarkasti ja mulla on vittu militääri tähtää siinä ja kaikkea, et vittu sillä niinku oikeesti osuu. Jos sä tähtäät sillä päähän, niin se osuu päähän. Mut tossakin niinku vittu ne ukot välillä tuli vittu seinän läpi ja vittu ne juoksi sieltä jostain huitsin vitun padasta ja sit katsoit mitä vittu, sit niinku tuntuu, että sä ammut sitä ukkoa, vaikka se oli siinä ja se ampui sua koko ajan. Sä otit damake, mut se ei ottanut yhtään damake, vaikka sä vedit vittu rintaan sitä. Okay, my name is Mr. Zubovic. Ja normaalisti kun se lähtee, niin se lähtee sillä haulikolla, kun sä ammut kerran, niin se lähtee vittu laakista. Mrs. Horvat, are you familiar with the EFSA? Se niinku on vaan näin. En mä nyt vittu niin pöljää, jos mä BF:llä vittu 1000 metristä ammun vittu kiikkaritähtämällä jonkun vittu ukon. Ja sitten tässä näin, kun se kävelee vittu viereen ja mä en osu haulikolla, niin onhan se nyt vittu. Eihän mä nyt niin vittu idiootti ole. Et jotain niinku häikkää.